Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat kristityt, olemme kokoontuneet jälleen viettämään tätä sanan ja rukouksen iltaa tänne tähti taivaaseen. Ja aluksi luen tähän rukouksen, joka mielestäni on aika sopiva ja puhutteleva rukous tähän tilaisuuden aluksi. Johdata minua Jumala silloin, kun kaikki tiet ovat avoinna ja kun ilo ja toivo täyttävät mieleni ja tiedän, minne kuljen. Kirkasta minulle tahtosi. Johdata minua Jumala silloin, kun olen neuvoton ja täynnä kysymyksiä, kun olen menettämäisilläni luottamuksen toisiin ihmisiin, itseeni ja sinuun. Kirkasta minulle rakkautesi. Johdata minua Jumala silloin, kun suunnitelmat romahtavat ja unelmat särkyvät. Kun olen kadottanut valon ja suunnan ja kaikki näyttää menetetyltä, kirkasta minulle armosi. Jumala, johdata minua, vaikka vastustaisin ja kulkisin väärään suuntaan ja vaikka en osaisi enää rukoilla. Silloinkin johdata minua, Jumala. Aamen. Ehtoollinen on armon ateria ja siinä on kysymys todella Jumalan luokse tulemisesta. Jeesus monissa kohdissa niin kutsui ihmisiä luokseen. Tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Kun Jeesus kutsui luokseen ihmisiä, niin hän aina lupasi antaa jotakin. Ja sitten hän lupasi myöskin, että sitä, joka luokseni tulee, minä en aja pois. Jeesus etsi kadonneita. Syntisiä, jotka oli epäonnistuneita. Hän sanoikin, että eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En ole tullut kutsumaan hurskaita, vaan syntisiä. Ja Jeesushan tuli tekemään tyhjäksi paholaisen teot. Eli hän tuli sen tähden, että hän voittaisi sen synnin, kuoleman ja paholaisen vallan. Eli hän tuli tänne maailmaan tuomaan meille voiton. Voiton kaikesta siitä, mikä estää meitä pelastumasta. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Sanotaan jo Johanneksen evankeliumin alkuluvussakin, että Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta. Ja hän sanoo, tai Martin Luther sanoo, että Jumalan valtakunta
on sairaala, jossa Jeesus itse on lääkärinä. Jeesus on lääkäri ja sitten Jumalan valtakunta on sairaala. Hän halusi korostaa sillä tätä Jeesuksen merkitystä, että me kaikki tarvitsemme lääkäriä, Jeesusta, parantajaa, auttajaa. Ja Jeesuksen elämän tehtävä oli auttaa ihmisiä. Hän tuli tänne meitä auttamaan ja pelastamaan. Ja Tiituksen kirjassa muistaakseni sanotaan, että Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Kaikki ihmiset pelastuisivat. Ja tämän Jumalan armon osallisuuteen käydessämme saamme tunnustaa Jumalalle nyt syntimme, kaikki pahat ajatuksemme, pahat sanamme, pahat tekomme ja myöskin laiminlyöntimme. Saamme ne tunnustaa Jumalalle synnin tunnustuksen sanoilla. Rakas taivaallinen Isä, tulen sinun eteesi ja tunnustan sinulle kaiken sen väärän, jota olen tehnyt. Ja olet kasteen ja uskon kautta. Olen tullut sinun lapseksesi, mutta en ole elänyt tahtosi mukaan. Olen monin tavoin rikkonut tahtoasi vastaan. Sen tähden pyydän, armahda minua rakkaan poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden ja anna minulle kaikki syntini anteeksi. Jumala lupaa, älä pelkää. Minä olen sinut lunastanut, minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun rakkauteni sinuun ei järky. Eikä minun rauhan liittoni horju, sanoo Herra sinun armahtajasi. Ja Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että Jumala armosta Jeesuksen Kristuksen tähden antaa sinulle kaikki syntisi anteeksi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, aamen.
Niin, hyvät ystävät, aina kun tämmöiseen paikkaan tulee, niin pitäisi sanoa, että rauha tälle talolle. Se oli merkillinen se Jeesuksen opetus sikäli, että se toimi. Otan vähän esimerkkiä nykyajasta ja sitten menen siihen, miksi se elää minulle se sana. Nimittäin viime aikoina olen huomannut, että kun mä menen bussiin, ihan tuonne liikennöivään bussiin ja siellä on monenlaista ihmistä, eikö olekin? Niin sanoo, että rauha tähän bussiin. Niin huomatko, rauha tulee sinulle. Ja sitten Herra avaakin niitä yhteyksiä eri ihmisiin. Ihan viimeksi tapasin yhden ihmisen ja se on merkillistä, että kaikki ihmiset yleensä bussissa kuulee sen, mitä keskustellaan. Tai ainakin suuri osa. Nimittäin käytävän toisella puolella istui mies pienen poikansa kanssa, poika vähän nukuskeli, 5-vuotias. Ja sitten hänellä oli sellainen kirja, jossa oli joku lause siinä kirjan kannessa. Saatana ja jotain muuta, siinä oli semmoinen pieni lause. Ja mä ajattelin, että hetkinen, aika merkillinen kirja. Sanoin, että no, onko jotain, mikä on kiinnostanut sinua tuossa kirjassa? Niin hän antoikin käytännön toiselta puolen kirjan minun käteeni ja mä katsoin pikkusen vaan sisällysluetteloa. Jotain tekoälystä siinä oli tätä nykyaikaa. Mutta keskustelu menikin siihen, että Jeesuksella on aina paljon parempaa sanomaa kuin tuommoisella saatanalla. Se oli aika erikoista, että hän olikin avoin. Ja se keskustelu oli hyvämielistä, ystävällistä, yllättävää kylvömaata toisen ihmisen ja omaan ja kaikkien kuulijoiden sydämiin. Sitä on tapahtunut tuolla maanalaisessa samaa. Tai sitten raitiovaunussa. Rauha tähän taloon. Ja se on yliluonnollista, niin kuin sanotaan, että kaikkea ymmärrystä ylempi rauha. Tulee ensin itselle ja sitten huomaa, että portit on avoinna yllättävän paljon. En tiedä, lähtisitkö matkaan, jos mentäisiin bussilla vähän matkaa ja sitten jäätäisiin pysäkille ja mentäisi toiseen bussiin. Sama juttu. Mentäisikö maanalaiseen välillä? Aikaahan voi käyttää, eikö niin? Jos se rauha voisikin tulla sinne, missä rauhaa ei useimmiten ole. Nimittäin se, mitä Jeesus todellakin tässä ajassa merkitsee, niin se on elämän tyhjyyteen muutos. Siis monta kertaa ihmisellä on niin tyhjä olo. Menee bussiin ja katselee ympärille, voi mahdotonta, voi voi, voi voi. Monesti tulee sääli ihmisiä. Joku vääntää pullon auki ja siinä sitä meni. Ja kauheita puheita päälle. Aivan laidasta laita. Välillä on pieniä lapsia ja ne siellä pitää pienen äänen, mutta kaikki hymyilee. Lapsi on ihana. Siis se ilmapiiri, jossa ihmiset elävät pienen matkaa, voi ollakin sellainen pysähdys, jossa olisi kylvö maaperää vaikka kuinka paljon. Mutta se, että jos ajattelemme sitten, mistä tämmöinen rauha tälle talolle. Jeesus lähetti nimittäin 70 opetuslasta ja sanoi, että mihinkä menette, sanokaa rauha tälle talolle. No, se oli aika erikoinen matka kerran tuonne Moskovan punaiselle
torille. Semmoinen Joshua Paul tuolta Suomessa hyvin paljon semmoisia rukousaamuja järjesti pitkin Suomea, varmaan lähemmä parisataa. Aamurukouspiiriä eteläkorealaisittain tavoin kello 7 aamulla. No jotkut meni töihin siitä sitten. Elikkä piti mennä vähän aikaisemmin illalla nukkumaan. 16:30 jotkut soitti, hei tuuks sä rukouspiiriin? Kuin sä näin aikaisin soitit? Eikö se alkaa 16:00? Se oli siellä tapana, siellä Etelä-Koreassa. Rukousvuorilla viettivät aikaa paljon. Ja sieltä kansanlähetyksen nuorten joukkoon tuli joitakin eteläkorealaisia, vieläkin Suomessa naimisissa eräs mies. Max Maetola. Melkein kuin Maetola Max. Elikkä iloitsin siitä uskosta, joka hänellä oli, kun hän sanoi, että mennäänkö kirkkoon rukoilemaan. No just me tultiin Jumalan palveluksesta, mitäs me nyt sinne? Sitten hän näytti sieltä Raamatusta ihmeellisen kohdan, Efesolaiskirje 3.9. Katsotaan ihan, että se tulisi semmoisena esiin kuin se on. Elikkä ja saattaa kaikille ilmeiseksi, mikä on sen salaisuuden talouden hoito, joka ikuisista ajoista asti on ollut kätkettynä Jumalassa, kaiken luojassa. Ja vielä seuraava jäi, että Jumalan moninainen viisaus seurakunnan kautta nyt tulisi taivaallisten hallitusten ja valtojen tietoon. Luetaan vähän eteenpäin, mutta tämä 10. jae se oikeastaan oli, että seurakunnan kautta hallitukset, vallat, valtaistunut herraudet taivaan avaruuksissa saa kuulla, kuinka ihminen pelastuu, kun leikkuumiehet on enkelit. Sen iankaikkisen aivoituksen mukaisesti, jonka hän oli säätänyt Kristuksessa Jeesuksessa meidän Herrassamme, jossa meillä uskon kautta häneen on uskallus ja luottamus, luottamuksellinen pääsy Jumalan tykö. Siksi minä pyydän, ette lannistuisi niiden ahdistuksien vuoksi, joita minä teidän tähtäni kärsin. Sillä ne ovat teidän kunnianne, ei enää noita tarvitsekaan lukea. Mutta se todellisuus punaiselle torille mennessä. Meitä oli 12 henkilöä siinä bussissa ja ihmeteltiin sitä, että siis tämä oli vuosi 1991, mutta siellä tämä rauha tuli eläväksi minulle. Nimittäin se oli Novgorodissa. Ystävät sanoivat, että nyt kun me mennään tuonne hotelliin yöpymään matkalla, niin kyllä meidän pitäisi nyt vähän ylistää ja rukoilla ja saada voimaantua, että me saadaan ne asiat hoidetuksi siellä punaisella torilla. Pääsiäisaamun ylistys, aamurukous punaisella torilla. Se oli meidän elämän tehtävämme silloin. No sitten ihmiset oli aika lailla väsyneitä. Mentiin sinne ballroomiin, sinne kokoushuoneeseen, vaan sitä varten, että nyt ruvetaan sitten rukoilemaan ja ylistämään ja voimaannutaan ja niin. Ei kun kaikki oli niin väsyneitä. Ei tuu rukousta, ei tuu ylistystä, vähän yritetään ja lauletaan, mutta ei se mitään ylistystä ole. Niin kuulkaa, silloin minulle kuiskattiin. Ylhäältä annettiin määräys. Sano rauha tälle talolle.
Hinduristin venäläinen kokoontumishuone, oliko se rauhan huone? Ei ilmeisesti ollut. Mutta kun rauha meidän sydämessämme, niin piti sanoa rauha tälle talolle. Ja sä et voi ymmärtää, kuinka ihmiset rupesivat rukoilemaan ja ylistämään. Ja se muuttui kokonaan se ilmapiiri. Eikö se ole vähän ihmeellistä? Ei siitä matkasta sen enempää. Kyllä siellä viideltä oltiin pääsiäisaamalla. Kierrettiin ylistys- ja rukouskierrosta siinä. Aika ihmeellistä. Rauha tuli. Eli se meidän lihallinen olemuksemme, joka ottaa ravinteita tästä maailmanhengestä niin paljon, niin se on monesti tyhjä ja rauhaton maailman paineiden alla. Mutta itse rauhan ruhtinas lähestyi monta kertaa, rauha teille. Ylös nousseena, kun ajattele ystävä sitä tilannetta, kun Kristus ylös nousseena ilmestyi ja ne ihmettelee, onko se aave? Ei, vaan Jeesus Kristus elävänä sanoo, rauha teille. Eli tämä merkillisyys on siinä, että maailma on rauhaton. Uutiset ovat pelottavia, rauhattomia. Ja kuitenkin meidän oma toiveemme on olla Herraa lähellä. Onneni on olla Herraa lähellä. Aika erikoista se varsinainen aihe tälle hetkelle on ihan toista. Mutta pieni alkupala tämä rauha. Ehkä menet bussiin ja sanot rauha tähän bussiin. Tai menet kotiin ja huomaatkin, että ai, mitenkään ajatukset pyörii tuolla lailla. Menetkin kotiin ja sanot, että rauha tähän taloon. Ja huomaat, että se rauha laskeutuu sun sisimpään. Ja monta kertaa, jos tilanteessa on toinenkin uskova, niin se rauha tulee myöskin hänen sydämeensä. Näinhän Jeesus näitä 70 opetti. Mutta mennään vähäksi aikaa Johanneksen 6. lukuun. Nimittäin Jumalan sana on elävä ja voimallinen sikäli, kun sitä kuulee ja siihen uskoo. Ja tämä koko luku on sillä lailla koetuksellinen, että uskoivatko kuulijat. Ajattele, siinä oli alussa valtava ihme, kun 5000 ihmistä söi muutamasta leivästä, muutamasta kalasta. Ja vielä jäi 12 astia täyteen jäännöksiä, murusia. No he huomasivat, että tästä saadaan paras mahdollinen kuningas. Ruokkii noin ihmeellisesti. Muistivat kyllä esi-isät, olivat siellä syöneet mannaa monta vuotta. Ihan riittävä ruoka joka päivä. Ajattelepa, mitä mannaa me on saatu Jumalalta katovuosien jälkeen 1866-68. Suurimmalla osalla suomalaisia on ollut Jumalan mannaa lahjana ruokaa. Monia esi-isiä ja äitejä kuoli nälkään. Ja tuossa tilanteessa niin vähän ihmetellään tätä, kun Jeesus täällä opettaa meitä, että älkää hankkiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkiseen elämään, jonka ihmisen poika on teille antava, sillä hänen isä Jumala itse sinettinsä painanut.
Niin ajatelkaa, mitä nuo kansa sitten rupesi vastaamaan. Äsken olivat ihmeen keskellä. Niin he sanoivat hänelle, mitä meidän pitää tekemään, että me Jumalan tekoja tekisimme. Tiedätkö 50 vuoden esirukouspalvelijana? Moni on sanonut siinä esirukouksessa, että voiko mä tietäisin, mitä Herra tahtos mä oikeasti tekee. Eli se semmoinen niin kuin eteenpäin meneminen Jumalan teoissa, että mä osaisin niitä tehdä, osaisin lähestyä Jumalaa ja osaisin lähestyä lähimmäisiä, niin kuin Jumala tahtoo, niin ne kaipas silloin jo. Ja 50 vuotta sielunhoidossa, esirukouksessa, kaikki on melkein sanonut, voi että kun mä löytäisin sen, mitä Jumala mun elämältä odottaa. Tuttu asia, minäkin odotan. Ja siinä yhteydessä, kun Jeesus sitten vastaa. Jeesus vastasi ja sanoi heille, se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. Kun Jeesus on uskon alkaja ja kasvattaja, niin kuka sitä uskoa kasvattaisi? Jeesus itse. Sanan kautta, uskovien yhteyden kautta, yhteisen rukouksen kautta ja Herralle annetun ajan kautta. Minä seison ovella ja kolkutan, jos joku avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitse hänen kanssaan ja hän minun kanssani. No mutta kuinka monta kertaa päivässä sinä tai minä syömme? No aamupala totta kai. Sitten kun eläkeläisillä on paljon aikaa, niin se menee joskus kuule monta tuntia vähän normaaliajasta keskemmälle päin. No mutta tuli kuitenkin aamupala syötyä. No sitten suunnitellaan tai oli jo valmiina se päiväruoka. Ehkä joku välipiirin pala siellä ja sitten illalla. Kuule sellainen ystävä, jonka kerran tapasin, kysyin, että mitenkä Jumalan sana on sinut 2 kertaa kuolettavasta syövästä parantanut. Niin hän sanoi, että Jumalan sanan avulla. Mä kysyn, että no mitenkä sä oot sitä sitten aterioinut Herran kanssa, niin kuin siellä Johanneksen ilmestyskirja 3.20 oli tämä juuri tämä, minä seison ovella ja kolkutan, jos joku avaa oveen. Niin hän sanoi, että 10-15 minuuttia tai suunnilleen sillä aika usein miettii tai lukee, muistaa Jumalan sanaa ja syö sitä. Ja parani 2 kertaa tappavasta syövästä. Lääkäri ei voi parantaa. Eli se mitä varten tuossa noin Jeesus sanoi, että hän on se tärkein, se usko. Jeesukseen. Ja kun hän on uskon alkaja ja kasvattaja, niin se suhde pitää tavallaan, oliko se niin tärkeää se syöminen, vai oliko se niin vähäarvoista tai ei ole aikaa oikein tule tehtyä, se sitten se seurustelu itsensä Jeesuksen kanssa. Älä jää lainalle, en ole täydellinen minäkään. Eli niitä ruokahetkiä on liian vähän. Sä olet ihaillut kuule tätä syksyä, siis se punainen väri tai keltainen väri, tai ne pudonneet lehdet, että voi että ne on ihanan näköisiä siinä maassa ne lehdet. Aurinko paistaa ja värit on kirkkaat. Eikä yhtään erehdystä, että
värit ei sovi keskenään, vaan ne on täydellisesti, kaikki väriset täysin Jumalan luomina sopii keskenään. Ja sitten se täydellinen Jumalan kuvaksi luotu ihminen, sinä ja minä. Ei mitään virhettä. Pitäisi kunnioittaa itseänsä täydellisenä Jumalan kuvana. Ja myöskin toista, sitä vähän erilaisempaakin. Jota nyt, kuule, mulle kävi muutamia, on siitä varmaan 1,5 vuotta, mä menin vessaan aamulla. Katson peiliin, no niinhän sitä katsotaan. Mutta kuulemme sanoin ääneen, että oiva hymyilee. Siis mä yllätyin, että se tuli ihan niin kuin koko olemuksesta se hymyily, joka ei ollut moneen kuukauteen ollut mahdollista. Elämän paineet. Ja ehkä ne ruokailut ja ne ylistykset ja ne yhteydet toisiin uskoviin ei ollutkaan toiminut. Ja se hymy olikin niin uutta. Ja mä uskon, että se yleistyvä hymyily saisi Suomessa lisääntyä, eikö vaan? Ja silloin kun me mietimme sitä tässä tekstin kohdassa, että se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. He sanoivat hänelle, minkä tunnuste on sinä sitten teet, että me näkisimme sen ja uskoisimme sinua, minkä teon sinä teet. Kuule, niin monta ihmettä on saanut nähdä ja itse omassa ruumiissaan, omassa sisimmässään. Muun muassa se, kun oli, Pyhä Henki muistutti yhdessä isossa tilaisuudessa kauan sitten, että sulla on vääriä asioita, nyt olet puhunut, kun siinä oli tämmöinen huhu menossa jostakin ihmisestä. Ja se paljastui myöhemmin, että sehän oli aivan väärin puhuttu siitä ihmisestä. Ja kuule, Pyhä Henki muistutti, että voi hyvänä aika, sulla on synti, sun pitäisi se tunnustaa ja hyljätä. Pari muuta tuli sydämelle, eli Pyhä Henki muistutti, että kun sä voit rukoilla toisten kanssa, jos sinun ja Jumalan välissä on sopimattomia asioita. Onneksi oli toinen puhuja paikalla. Ja tiedätkö, kun on pakko toimia, niin 9-säkeistöinen virsi. Ja minä menin ripittäytymään sen toisen puhujan luokse ja sanon, että ennen kuin mä rukoilen ihmisten puolesta, niin ei Jumala kuule, jos mulla on siinä hänen ja minun välissä sopimattomia syntejä, anteeksi pyytämättömiä. Menin siihen polvilleen, toiset lauloivat 9 säkeistöä. Ja kuule, ihmeellistä oli, kun polvillaan olen, niin näenkin näyn. Mä olen siinä pystyssä seisomassa ja minulle puetaan valkoinen vaate ihan nilkkoihin asti ja sitten vedetään vetoketju ihan tähän kurkulle asti kiinni. Ja kuule ne synninpäästön sanat, usko Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä, nehän syntisi anteeksi annetuiksi. Niin kuule, rauha virtasi ja mä tajusin, se valkoinen puku, vaikka se oli symboli, mutta sisimpään tuli rauha. Syntien sovitus, julistettuna, koettuna, ja uskalsin lähteä rukoilemaan. Niin, mitä tekoja sinä teet, että me uskoisimme? Nyt pikkusen ystävä, se saisi vähän yleistyä se, että Jumala tekee ihmeitä koko ajan. Ensimmäisen kerran, kun olin Puotilan kappelissa tuolla Itä-Suomessa, Itä-Helsingissä,
Ja siellä oli ulkomaalainen julistaja, josta tiesin, että Jumala käyttää häntä voimakkaasti. Sitten hän sanoi, että tuolle puolelle penkkeihin ne, jotka ovat sairaita, teidän puolesta rukoillaan. Ja tälle puolelle penkkeihin ne, jotka haluavat Jeesuksen Kristuksen omaksi tulla. Tiedätkö, mitä siinä yhdessä illassa tapahtui? Mä olin ollut puutarhurina sillä tavoin ja opiskelleena teologiaa. Entinen ammatti oli puutarhuriammatti ja kesäisin. Sitten kun ei opiskeluja ollut, niin jatkoin sitä Helsingin kaupungin rakennusvirastolla työssä, ammattityössä. Ja vastuita oli paljon, 20-30 ihmistä ja niiden puistotyöt oli mun vastuulla, ohjasin ja neuvoin ja niin edelleen. Ja vatsakatari teki semmoista ilkeyttä, että mä aamuisin heräsin aina kipeänä. Ja täytyy lähteä liikkeelle, ensin syödä ja juoda ja sitten liikkua, ja se rupesi helpottamaan. Mutta heräsin paljon aikaisemmin, sen kivun takia. Ja minä ajattelin, että koko seurakunta näkee, että pappi on kipeä, se menee rukoiltavaksi. Mua hävetti, kuulkaa pikkusen, että sitähän pitäisi olla vähän stemmassa, jos on kerran seurakunnan edessä ja toimii siinä, niin pitäisi olla, ei pitäisi niin kuin ehkä, tämmöisiä ajatuksia tuli mieleen, siis pelkäsin. Menin kuitenkin. Katselin vähän, että mitä hän en nyt meinaa. Joo, mutta kuule, hän tulee siitä, niin kuin mä olin ihan reunimaisena siellä, niin hän sanoi, Jeesuksen nimessä sinä olet jo terve. Voi ystävä kallis, kun mä suutuin sille. Ei tuu ees rukoilee, on toikin vierailija. Silloin oli Pyhän Hengen lahjana tiedonsana. Hän näki, hän kuuli Herran äänen, Herra on jo tehnyt. Kolmantena aamuna uskoin, kun kaikki oireet oli ensimmäisenä, toisena, kolmantena aamuna pois. Mutta kato, se epäusko, se semmoinen, että entäs jos uudestaan tulee ja niin edelleen. Mutta ajattele, mun alle 5-vuotias esikoinen. Lapset oli siellä Puotilan kappelin alakerrassa, vahtimestari katsoi muutamia lapsia siellä. Niin tiedätkö, hän koki, että hän lähtee nyt rappuja myöten ylös ja kuuli siinä tulkattuna, että joka haluaa tulla Jeesuksen omaksi, niin tule tänne etupenkkiin. Ja kun tyttö ei tiennyt siitä, että missä kohdassa äiti siellä istuu, haki äitiä ja löysi äidin sieltä yleisön joukosta ja äiti, mä menen tuonne alttarille. No mutta tätihän asuu meillä nyt. Ei, minä menen. Alle 5-vuotias lapsi. Pelastui. Kohta täyttää 52 ja vielä on uskossa. Musiikki pastorina Los Angelesin seurakunnassa, kiinalaisessa seurakunnassa. Oli 14 vuotta lähetystyössä. Eli niin merkillisiä rupesi tapahtumaan, kun Jumala oli läsnä toimimassa seurakunnassa. Paranin ja pelastui perhekunnassa. En sen jälkeen osannut oikein epäillä, etteikö seurakunnassa Jumala toimi. Se, mitä tässä jatkuu vähäsen tämä sana. Niin minkä teon sinä teet? Meidän isämme söivät mannaa erämaassa, niin kuin kirjoitettuaan hän antoi leipää taivaasta heille syötäväksi. He vähän muistuttivat, että äskenhän me syötiin 5000 miestä ja meitä söi täällä. Ja isät söi siellä erämaassa. Niin Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, ei Mooses antanut teille sitä leipää taivaasta, vaan minun isäni antaa teille taivaasta totisen leivän, sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa
maailmalle elämän. Siis toi luomakunnan värit sopi toisiinsa, eikö niin? Ihana katsella punertavia, ihmeen kauniita syksyn värejä. Luomakunta aina pysäyttää meitä. Mutta entä se, mikä tuo taivaasta elämä? Se Jumalan luomisteko sinussa ja minussa on pahasti kesken. Siis se usko Jeesukseen on Jumalan teko, se on valtava lahja, mutta se kasvu epätäydellisestä kohti sellaiseksi, mitä Jeesus kasvattaa. Luomisteko niin, että ei tarvi mennä sinne vessan peiliin ja sanoa, että oi, nythän minä hymyillä. Voisi hymyillä, kun ilo Herrassa on väkevyys. Kun se Jumalan sanan, hengellisen yhteyden toisten uskovien kanssa, ehtoollisen vieton ja yhteisen rukouksen ja niin edelleen, siinähän me kasvamme Jeesuksen antamaa kasvua. Mutta kun me olemme vähän etäisyyksillä, ei ole oikein aikaa, kyllä me syödään joka päivä monta kertaa. Ehkä rukoillaankin. Mutta se yhteys, kaksittain Jeesus lähetti. Toinen toistansa uskoa uudistaa ja vahvistaa. Yksinään monesti vähän hiljainen ja hujo ja saamaton. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta, antaa maailmalle elämän. Ne on isän sydämeltä kaikki, mitä Jeesus puhui ja opetti. Eiks niin? Meidän eheytymistämme varten. Meidän opetuslapseksi kasvamistamme varten. Mitä sitä kansa vastasi? Niin he sanoivat hänelle, Herra, anna meille aina sitä leipää. Onko sulla ja mulla tämmöinen nälkä? Oppia tuntee Jeesusta enemmän. Isä yhteyttä. Sinulla on taivaallinen isä olemassa koko ajan, joka rakastaa 100-prosenttisella luomaansa ihmistä kohtaan. Muutama päivä sitten syntyi tyttärelleni 5. lasten lapsi. Ja ystävä, se näyttää niin täydelliseltä. Lapset on lapsia. Mutta Jeesus sanoi, että ellette tule lasten kaltaisiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Eli se luottamus taivaan isään, luottamus Jumalan sanaan, sen syöminen, sen kautta rukoileminen, sen kautta toimiminen, sen kautta ylistäminen. Sillä lähde Jumalan pulppuaapi virta Herran täynnä on. Kuivan erämaan saa hän kukkimaan, minne saapuu matkallaan. Jeesuksen läsnäoloa on mahdollista kokea ja oikein. No niin, Herra, anna meille aina sitä leipää. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa. Eli semmoinen nälkä tässä maailmassa, se loppuu. Hänellä on antaa todellinen ruoka. Yhteys Jumalaan. Ja joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Sitä ja sitä pitäisi vielä saada ja niin edelleen. Mutta onhan ne tärkeitä, ne jokapäiväisen elämän asiat. Ei siitä ole kyse, vaan siitä on kyse, että Jeesus pääsee mukaan. Sillä minä olen tullut taivaasta. En tekemään omaa tahtoni, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Se on ihmeellinen
tuo kilvoituksen alku, kun Jeesus saa tulla elämään. Mutta hän tahtoo viipyä ja tuottaa hedelmää, että meidän ei tarvitsisi kysellä niin paljon, että mitähän Herra tahtoisi minun tekevän. Kyllä se ohjaus on hänellä niin haluttua tulla ohjaamaan. Jos meillä on aikaa ja sydän motiivi, että mä haluan tuntea Jumalaa vielä paljon lisää. Aamen. Rukoillaan. Elämän leipä Jeesus Kristus, uskon alkaja, kasvattaja, täydeksi tekijä. Me pyydämme, että jokainen tässä huoneessa ja kodeissa, missä tahansa, tulee nähdyksi ja katsotuksi. Niin, että tuo Jeesuksen ihmeellinen rauha, tuo uusi luomus, jonka Jeesus kasvattaa, isän tahtoa tuntemaan ja isän lapsena rauhaa kokemaan. Kiitos, että Jumalan valtakunta, Jeesus sanoi, sinä sanoit siinä, aika on täyttynyt, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Ja Jeesus, sinä olet ilosanoma, niin että hymy löytyy. Löytyy se sydämestä tuleva ilo, ikuisista lähteistä. Löytyy se rakkaus ikuisista lähteistä myös sydämeen kohtaamaan myös toisia ihmisiä. Kiitos Jeesus, että sinä opetit. Tärkein käsky rakastaa Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta mielestä. Kaikesta sielusta, kaikesta voimasta ja lähimmäistä niin kuin itseään. Niin me pyydämme, että tuo ihmeellinen rakkaus, joka sinulla on koko ajan, jokaista luomasi kohtaan, voisi vapauttaa meitä turvalliseen elämään isän rakkauden suojassa. Ja kiitos Jeesus, että sinä voitit maailman ja sinun haavaisi kautta me uskomme myöskin omistaa terveyttä. Ja kiitos Jeesus, että joka uskoo sinuun ei ikinä kuole, vaan hänellä on iankaikkinen elämä. Isän luokse asti, rakkaiden luokse asti. Tule Jeesus tieksi, totuudeksi ja elämäksi, perille asti. Pidä meidät yhteydessä sinne, että me lähde maailman murheisiin, ikävältä tuntuviin uutisiin. Vaikka seuraisimme aikaa, mutta älä anna sen murtaa meidän suhdettamme Jumalaa. Näin pyydämme Jeesuksen nimeen. Aamen. Iltaa kaikille. Ja iltaa sinne YouTubeen myöskin. Meillä on joka kerta aina täällä, me keksittiin yhden jutun jälkeen tässä syksyllä, että aina tulee joku todistus Jumalan hyvyydestä. Joku tulee ja kertoo, kuinka hyvä Jumala meillä on. Koska se on absoluuttinen totuus. Tämä on vain hyvä Jumala. Ja tänäkin iltana meille tulee vähän tämän jälkeen, kun me ollaan tämä uhrilahja kerätty tässä yhden kappaleen aikana, niin tänäkin iltana täällä tulee todistus Jumalan hyvyydestä.
Se on siitä hyvyydestä, mitä Jumala on osoittanut tätä meidän rakasta seurakuntaamme kohtaan. Se on todistus siitä, että tämä on todellakin Jumalan perhe, jossa me saamme olla. Ja meillä on ihan yliluonnollinen kyky oikeastaan ymmärtää toisiamme, antaa anteeksi toisillemme Jeesuksen Kristuksen tähden. Ja usko tai älä, tämä maailma tulee vielä sen edessä polvistumaan, kun se saa nähdä sen toteutuvan meidän keskuudessamme. Sillä se on suurin lahja, se on suurin ihme. Ajatelkaa, mitä tämä maailman tilannetta. Jos tähän maailmaan tulee anteeksi anto, loppuu kaikki viha, katkeruus, sota, vainot. Eli me ollaan se, jonka kautta maailma saa nähdä tämän ihmeen. Mutta myöskin on ihmettä se, että me saadaan olla tätä sammaloneita tänäkin iltana tukemassa. Muuten Sam Maloney on tulossa nyt tänne meidän iltaan tässä syksyllä. Oliko se 20.11. Se on valtava ilo saada siunata. Ja he rukoilee koko ajan meidän puolestamme täällä. He arvostaa niin valtavasti sitä, että me tuomme heille sen, että he voi toimia. Perustaa seurakuntia, auttaa lapsia. Nimenomaan nämä rahat on lasten hyväksi, mitä nytkin. Otetaan joku laulu sieltä. Ja se yllätys tulee sitten sen laulun jälkeen, mutta kerrotaan tämä uusi lahja. Otetaan se jälleen. Tämä on aika hyvä näin tehdä. Te olette istunut koko illan, te saatte nyt vähän aina liikuntaa. Jos lukee jaksot tulla, niin voi myös nostaa kätensä, niin voidaan tulla sinne luoksessa. Onko siellä laulu jo vaan? Se varmaan laulaa helposti saa. Se on 194. Thank you.
Hienoa. Joo. Nämä meidän illat on toiminut noin 30 vuotta ylikin. Joo. Ja uskollisuus on kantanut ihanaa hedelmää tässä. Uskollisuus ja usko ovat ihan synonyymejä kuulemma. Ja uskollisuus siinä tehtävässä, mikä Jumala on antanut, se on äärettömän tärkeää. Uskollisuus on korkeinta Jumalan ylistämistä. Me rakastamme laulaa ja ylistää rukoillen, mutta tiedätkö, suurin ja korkein ylistys ja palvonta on kuuliaisuus. Tuo kirkastui elänä päivänä minulle, kun Abraham on siellä menossa uhraamaan Iisakia, ainoata rakasta poikaansa, lupaustensa lasta. Ja hän sanoo, lähtiessään sinne vuorelle, hän sanoo, me menemme niille palvelijoille, että me menemme rukoilemaan sinne vuorelle poikani kanssa. Niin tiedätkö, tämä sana rukoilla, mitä siinä käytetään, se voi kääntää palvoa, ylistää. Eli suurin muoto ylistää ja palvoa on kuuliaisuus. Ja tässä meillä on nyt 3 miestä, Herran palvelijaa tässä illassa, jotka ovat kuuliaisia olleet ja uskollisia palvelukutsussansa. Ja heitä me haluamme nyt tässä kiittää ja muistaa. Heitä on tässä nämä 2, Jari ja Ilmari, vuodesta toiseen. Ihan vain ilosta ja rakkaudesta Herraan. He tulevat aina, kun heitä pyydetään ja se sopii heille. 3. on tämä Ari Kuittinen täällä. Tiedättekö, sadat, voinpa sanoa tuhannet ihmiset ovat saaneet kotiinsa evankeliumin opetuksen. Eikä mitä tahansa opetusta. Täällä on valtavan upea ja hieno opetus ollut tänä iltana. Ja Ari on ollut mahdollistamassa sitä ja sen takia me haluamme muistaa näitä 3 miestä. Haluatteko te tulla tänne vai uskallatteko te tulla tähän näin, niin me halutaan teitä muistaa. Tulkaa vaan. Tässä tulkaa vaan tänne näin. Ja etenkin, että ihmiset näkee, että toi Ari on, kuka siellä kameran takana oikein on. Eihän koskaan ole missään näkymässä. Että tässä on nyt Jari sinulle. Kiitos uskollisuudestasi. Kiitos alttiudestasi palvella Herraa. Siitä sinulle evästä. Se on valittu ihan sinulle se kirja. Ja tässä on samasta. Tässä sanotaan, että Herra sanoo, ole luja ja rohkea, älä säikähdä, äläkä arkaile, sillä Herra, sinun Jumalasi, on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Ole hyvä. Ja miehetkin tykkää kukista. Kyllä. Ole hyvä. Ole hyvä. Kiitos. Ja tässä Ari sinulle. Kiitos. Nyt on aplodien paikka. Nyt olisi laulaa kiitos. Mikä siellä olisi ne kiitoslaulu ihan heitä varten. Ja tästä jatkuu yhteistyö. Mutta tässä Jumalan perheessä, jos ei uskollisuutta ole palvelemaan, niin ei hän voi rakentaa ruumista. Eihän voi, ei evankeliumi mene eteenpäin. Ja tällaisia miehiä tarvitaan. Kiitos teille. Olkaa siunattuja. Otetaan sinne joku laulu.
Joo, tässä on niin kuin tarkoitus, tuolla on iltapala valmistettu, mutta rukoillaan vielä yhdessä. Se on valtava etuoikeus rukoilla yhdessä. Timo ja Oiva varmaan tulee tänne myöskin kanssani. Tulkaa vaan. Ihan muutama ilmoitusasia tässä ensin. Tässä on lauantaina on täällä naisten ja miesten päivä, koko päivän tapahtuma. Ja tuossa on lappuja, jos otat mukaan, saat ottaa mukaan. Ja tuu ihmeessä siellä vastaanottomien ääressäkin, jos saat kuulla, niin tuu ihmeessä siihen päivään. Siellä on aivan upea päivä tulossa. Sitten ei, se onkin nyt se varmaan päällimmäisen asia tässä. Ja sitten käymme rukoilemaan. Aloitatko sinä? Kiitos taivaan Isä, että saa lähestyä täällä jokaista ja siellä striimauksen vastaanottajia. Se ainutkertainen kohtaaminen, mitä Jeesuksen kanssa itse sain kohdata. Kuulin vain sanoja, joka haluaa tänä iltana ottaa Herran Jeesuksen Kristuksen syntien sovittajaksi, kuoleman voittajaksi, koko elämän uudelleen luojaksi sisimmässä. Niin se, mitä ihmettelin siinä tilanteessa itse, että mitä hän siinä mahtaa tapahtua. Vaikka pienenä lapsena oli jotakin kokenut, niin ne oli kaikki unohtunut. Ei Herralta ollut unohtunut, mutta minulta. Ja tuo tilanne, jossa olin, niin se vaihtui sellaiseksi, että halusinkin pyytää Jeesusta. Ja siitä alkoi pieni prosessi. Sellainen rauhoittuminen, ilo, vähän eri tavalla kuin sitä ennen. Ja koin jälkeenpäin, että Jeesus alkoi työnsä, kasvatustyönsä. Se ei ollut mikään suuri huraus, mutta elämä alkoi uudistua. Ja kaikki se, mitä ei aina koekaan mitään tämmöistä synnillisyyttä tai syyllisyyttä, sillä hetkellä en kokenut. Mutta jälkeenpäin nekin asiat tulivat todeksi. Siinäkin Jeesusta tarvitsin todella. Niin olen rohkea. Siis se työ, millä tavoin jokaisessa ihmisessä Jeesus aloittaa sen työnsä, se ei ole kopio toiseen. Mutta elämän kirjaan taivaassa tulee saman tien sinun nimesi. Jeesus tuli sitä varten, että hän toisi elämän ylhäältä sinun sydämeesi, niin kuin hän toi minunkin sydämeen. Rohkeasti voit rukoilla. Tässäkin. Jumala, monella tavalla elämä on mennyt omia latujaan väärin. Elämän kovat koetukset ovat olleet. Anna Jumala Jeesuksen tähden anteeksi kaikki. Ja Jeesus, aloita sinä se uskon kasvu. Minun sydämessä. Niin, että en enää ole yksin, vaan ihan oikeasti Jumalan omana. Kuule rukoukseni Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, rakas taivaallinen Isä, siitä, että olemme tänään saaneet olla koolla Jeesuksen nimessä ja olet
ravinnut meitä sanallasi ja armollasi. Ja Herran pyhällä ehtoollisella auta, että voisimme luottaa siihen, että sinä olet joka hetki meidän kanssamme ja sinä et koskaan hylkää, etkä jätä meitä, vaikka elämässä tulisi minkälaisia vastoinkäymisiä ja koettelemuksia, niin sinä olet luvannut olla omiesi luon kanssa ja olet sanonut jopa, että onneni on olla Herraa lähellä. Sinä olet luvannut olla lähellä jokaista, jolla on nöyrä henki sinun edessäsi. Sinä olet kehottanut, että etsikää Herraa, kun hänet löytää voidaan, huutakaa häntä avuksi, kun hän on lähellä. Auta, että me muistaisimme joka päivä huutaa sinua avuksi. Olet luvannut, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua. Sinun pitää kunnioittamaan minua. Ja jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, pelastuu. Niin kiitos siitä, että sinä haluat meidän parasta, niin sinä olet hyvä Jumala ja rakastat jokaista ihmistä enemmän kuin me voimme kuvitellakaan. Muista nyt meidän kaikkia rakkaitamme, läheisiämme, niitä, jotka ovat meille kallisarvoisia. Muista myös niitä, joille olemme tänään keränneet tuon uhrilahjan, niin kolehdin. Siunaan niitä ihmisiä, joita varten se kolehti on kerätty. Ja siunaan niitä Intian köyhiä lapsia ja kaikkia niitä ihmisiä, jotka siellä toimivat seurakunnassa ja auttavat, julistavat evankeliumia, hyvää sanomaa sinun rakkaudestasi. Aamen. Tässä on sana jollekin täällä tai sitten myöskin hyvin voi olla siellä vastaanottamien äärellä jollekin tai ehkä joillekin, joilla on erittäin vaikea antaa jollekin ihmiselle anteeksi. Tämä henkilö vaivaa sinun mieltäsi ja häiritsee sinua kovasti, koska syyttäjä pääsee sinun kimppuusi sen kautta, koska anteeksi antamattomuus on hyvin suuri este Jumalan armon kokemiselle ja rakkauden kohtaamiselle. Ja tällainen, minä luen tähän tämän sanan, koska usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta. Tämän sanan kautta sinä tulet myöskin saamaan voiman. Jumalan voiman antaa anteeksi. Ja tämmöinen ihan hassulta kuulostava ohje tulee Jumalalta sinulle myöskin. Ja se on se, että osta sille ihmiselle lahja. Siunaa tätä ihmistä jotenkin ja sinä itse tulet vapautumaan tästä ihmisestä. Sinä tulet siunaamaan häntä
lopun elämäänsä ja Jumala voi tehdä suuria ihmeitä teidän kohdallanne. Mutta tämä sana, joka täällä on, on kolossalaiskirjeen. Tämä on meille ihan kaikille, mutta ihan erityisesti näitä, tätä, en tiedä onko tämä tiedon sana vai mikä tämä on, mikä tuli. Siis kolossalaiskirje 12. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumiissa, ja olkaa kiitolliset. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sana. Opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä, hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja vielä, kaikki minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Se on Jumalan teko sinun elämässäsi, kun sinä armahdat tätä lähimmäistäsi, josta Pyhä Henki tänään sinulle haluaa muistuttaa. Vielä tuossa tuli sellainen tiedon sana, että täällä molemmin puolin korvien takana niskassa aina välillä on semmoisia kipuja, että se ei ole oikein mukavaa kokeakaan. Koin sen omassa ruumiissani tuossa hetken aikaa sitten ja tajusin, että se on jonkun toisen. Ja sitten toinen asia. Niin kuin molempien polvien alapuolella, siinä polvilumpion alapuolella, niin välillä kipuisuuksia. Ja ei vielä ole mitään sen ihmeempää ollut, mutta se, että semmoisia yllätyskipupaikkoja sitten vaan tuntuu ihmisille tulevan. Tämmöisiä voidaan rukoilla ja joskus tämmöisen asian ilmaisun hetkellä myöskin paranemisia tapahtuu, että jospa Herra paransikin jo ne kipupaikat. Rukoilemme vielä erään 98-vuotiaan sotaveteraanin puolesta, joka on sairastunut koronaan, että kosketa häntä Jeesus parantavalla kädelläsi ja anna hänen tulla terveeksi ja siunaa häntä ja hänen poikaansa, joka on kovin huolissaan isänsä sairaudesta. Jeesuksen nimessä, aamen. Täällä on myös joku, joka pyytää meitä rukoilemaan, että hän saisi uuden asunnon ja varmuuden siitä, että näin käy. Kiitos, me saadaan yhtyä tämän ystävän rukoukseen. Ja sinä annat hänelle asunnon ja kodin, jossa hän saa asua ja elää sinun kanssasi, Jeesus. Kiitos, että annat myös tämän rauhan hänen sydämensä. Aamen. Ja Oiva varmaan on siunaamassa. Oletko siunaamassa tässä? Kiva. Joo, hienoa. Eli henkilökohtaista rukousta on myös mahdollisuus saada. Ja sitten ilta palaa. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle. Ja olkoon sinulle armollinen, Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Aamen.